tuli vähän sanaton olo tässä kohdassa kyllä oikeasti tavallaan, että mä olen hirveän tyytyväinen, että meillä oli mahdollisuus kuulla Etelä-Savon nuoria tässä kohdassa. Mä ihan muutamalla sanalla päättelen tämän vielä tämän päivän ja sitten tavallaan tuohon viittaa varmaan vielä sitten siihen, mitä Jukka tuossa aikaisemmin puhui, että mä menen siihen vielä siihen monialaisen arvioinnin asiaan sitten loppukohdassa vielä. Oikeastaan se, miksi me olemme täällä, niin me olemme varmaan tekemässä asioita, että me päästäisiin tavallaan kohti lasten, nuorten sekä perheiden hyvinvointia. Se on se varmaan se visio, se strategia-asia, mitä kohti me olemme menossa. Mutta me tarvitaan siihen johtamista. Siitä on puhuttu tänään, siitä johtamisesta. Mutta meidän pitää huomioida vielä sitten se talous, eli se lapsibudjetointi. Ja minusta se oli hirveän onnistuneesti sanottu, että tavallaan että lapsibudjetoinnin kautta me saadaan lapsen oikeuksien sopimus selkeästi elämään. Et se on semmoinen tapa tavallaan tuoda sitä ihan oikeasti sinne kuntiin ja sitten tuleviin maakuntiin myös samalla. Ja sitten toisaalta me ollaan kuultu monialaista arvioinnista, sehän on sitä toimintaa, eli meidän pitää tehdä työtä sen eteen, että se tapa, millä me teemme työtä, muuttuu myös. Ja samoin sitten, että me tarvitaan tietoa lainsäädännön muutoksista, siitä, että miten nämä asiat on muuttumassa, miten me tavallaan sovitetaan tämä LAPE nyt tähän muuttuvaan lainsäädäntöön. Eli minkälainen se LAPE on siinä vaiheessa sitten, kun uusi lainsäädäntö on voimassa. Eli me teemme tavallaan, rakennamme sitä kohti koko ajan. Ja sitten se, että se kaikkein tärkein asia, lapset, nuoret ja perheet. Eli se, että me muistamme, että lapsilla on omat oikeudet, me kuulemme toinen toisiamme ja lapsilla, nuorilla ja perheillä on oikeasti mahdollisuus vaikuttaa tähän työhön, mitä me tehdään tällä hetkellä. Mutta mä oikeastaan menen tavallaan tuohon pikkusen sitten siihen huomiseen. Mä askellan tässä kohdassa. Eli tavallaan huomisen työpajoista, niin kaikki muut jatkaa tässä talossa näiden työpajojen suhteen, mutta perhekeskustoimintamalliin liittyvät työpajat on Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella Mannerheimintie 166. Ja kaikki, jotka te olette tulossa sinne, niin pitäkää ne nimilappunne, niin se helpottaa meitä aamulla. Tavallaan te pääsette paljon nopeammin siitä meidän tavallaan aulasta eteenpäin, kun teillä on nimilappu mukana. Eli helpottaa tavallaan ilmoittautumista ihan toisella tavalla. Ja sitten meillä on tuossa katettuna ton ovi, oikeastaan kolmanteen kerrokseen, niin siellä on mahdollisuus hiukan ottaa ennakoita jouluun. Eli siellä on klökiä ja joulutorttuja ja tarjolla, ja te voitte siinä vähän vaihtaa kuulumisia tämän päivän asioista. Ja sitten perhekeskuksen yhdyshenkilöiden kokous on nyt huoneessa 301, ja siellä on Leena Normia Alsteen tuolla. Eli käytännössä seuratkaa johtajaa. Ja oikein paljon kiitoksia teille kaikille. Tämä oli hyvä päivä. Kiitos. Se kuva. Joo, anteeksi. Hyppäsin ylitte. Olen pahoillani. Mun piti puhua tästä monialaisesta vielä siitä arviointiasiasta. Joo, mä olin liian nopea. Selkeästi. Eli me olemme ajatelleet, että me jatketaan tätä monialaista arviointiasiaa eteenpäin. Eli tämä on semmoinen iso asia, jota pitää viedä yhdessä myös. Ja tämä on myös semmoinen yhteisen kehittämisen, mutta myös sen toiminnan integraation kannalta erittäin tärkeä asia. Eli me oltaisiin perustamassa tämmöinen työrukkanen, ja me toivotaan ehdotuksia yhteistyöalueittain. 4 ehdokasta per yhteistyöalue, tai sitten toinen vaihtoehto on sitten, että maakunnittain tulisi 1 tai 2 ehdotusta. Mä en tiedä, kumpi teistä on parempi tässä kohdassa.
mennäänkö maakunnittain vai mennäänkö sitten yhteistoiminta-alueittain. Joka tapauksessa me ollaan laittamassa tämä, sitten tämä pyyntö muutosagenteille ja projektinjohtajille, tavallaan tämä pyyntö, eli tämä, että me saataisiin nimettyä sitten väkeä tähän tekemään töitä. THL, STM, OKM, OPH ei voi tehdä tätä yksin, eli tähän tarvitaan teitä mukaan. Ja sitten me pikkusen laajennetaan sitä, me koitetaan huolehtia, että sinne tulee järjestöjen edustus mukaan sitten tähän työhön kanssa. Ja me on ajateltu noita valintakriteereitä, eli että tulisi tavallaan tämmöinen maantieteellinen kattavuus myös mukaan siinä kohdassa, kun tavallaan näitä edustajia on. Ja sitten se, että me saataisiin riittävän laaja substanssialueiden osaaminen myös. Ja se osaaminen siitä, että myös, että kun te olette tehneet jo sitä tavallaan sitä monialaista arviointia ja monitoimijasta arviointia, niin me halutaan sellaista väkeä mukaan sitten tekemään tätä työtä myös. Ja sitten niin, että siellä tulee tavallaan nämä myös sitten, henkilöitä, jotka on toimineet peruspalveluissa, ja sitten erityis- ja vaativan tasolla myös. Että tavallaan semmoinen, että siitä tulee riittävän niin kuin kattava tavallaan siitä jäsenistöstä sitten, että me pystytään menemään tämän asian kanssa niin, että mikään kohta ei niin kuin jää niin kuin liian pienelle huomiolle sitten kuitenkaan täällä. Ja Suvi ei tästä tiennytkään yhtään mitään varmaan, mutta mä oon tänne laittanut vaan, että Suville voisi sitten laittaa niitä ehdotuksia. Ja sillä lailla, että me laitetaan varmaan tämä aika pian menemään nyt sitten muutosagenteille ja projektinjohtajille. Ja sitten tavallaan me toivotaan paluupostia tuossa aika nopeasti kuitenkin. Eli joulukuun 13. päivään mennessä. Ja sillä lailla, että meillä on siinä vaiheessa sitten tieto nimistä, näistä ehdokkaista nimi, ammattinimike, tehtävätiedot ja sitten miten on LAPessa mukana. Että sekä yhteystiedot sitten. Mutta tämä oli tämä, minkä mä menisin kokonaan unohtaa. Minä kiittelen teidät uudelleen. Kiitoksia.